Joo, mä uskon joo. Sitten täällä käy katsomassa Pirkkiä olemassa, mitä se. Suzuki. Setos on, että se taivaalla. Setos on, että se tota, tavallaan vähän haaskaa polttoainetta, kun se tota, niin, kato, no, menee korsteeniin. Tässä ei ole lauhutinta. Eikö se niin rysisäikeä? Meillä on tämmöinen pinta. Monihan tekee sillä, että tämän myrkytyksen jälkeen niin putsaa tämän ja laittaa käsin esimerkiksi kohan siihen pintaan.
tämä sen takia, että tämä liikkuu jaloilla. Tämä on erittäin iso ero. Mulla on tämä sen takia, että tämä liikkuu kädet vapaana. Ja siksi näitä on maailmalla helppo. Karttaplotterissa on siis puoli, niin kuin tiedät. Mutta jos on paikalla, aika mennä nukkumaan, niin siinä menee, kun ottaa meidät vaatteet pois ja syö jotain iltapalaa. Ja, tuota, ja...